Tervetuloa Pukalehtien esittelyyn, että olette varmaan ihmetelleet, mitä nämä mitat pukalit on tässä välillä näkynyt nimellä. 2016. Kolmas sija. Ykkössija. 2010 ykkössija. Tikan heitosta. Maksimitulos. Eli tuohon 3 tikkaa saanut. Siitä ykkössija. Palkinto. Ylivoimainen voittaja. Tuo 2009 ykköspalkinto. Ykköspalkinto. 2013. Ei uskoisi, että tämä on kakkospalkinto, mutta se on. 2013. Myös kakkospalkinto. Ja sitten nämä mitalit olen saanut koulun kisoista: ronssi, hopea, ronssi. Kultasenkin olen joskus saanut. Mä väitän, että tää on ollut kultainen ennen, mutta se on muuttanut väliin. Ja olen saanut hiihtokilpailusta hopea sijaan. Olen hävinnyt kullasta vain 1 sentin, koska se oli maalisuoralla. Ja sitten olen saanut tämän syntymäpäivälahjaksi, kun täytin 18 vuotta. Ja nämäkin olen saanut 18-vuotias syntymäpäivä lahjaksi, kun täytin 18 vuotta, mutta en ole käyttänyt, koska en juo alkoholia. Olisin voinut silloin käyttää noin silloin, kun vielä join alkoholia. En ole 4 vuotta juonut alkoholia, enkä tuu juomaan. Muistakaa tilata kanavan ja kommentoitaa kanavalle. Tämä on tämmönen. Tällä kertaa se on kuulemin ja moro!